Sannika Schroderus, onneksi olkoon lyhyen sarjan 3. sijasta. Mikä fiilis? Aivan loistava, aivan siis sanoin kuvaamaton. En olisi uskonut ikinä. No kisa meni paljon paremmin kuin eilinen musta bikinikierros. Nyt pystyi nauttimaan ja olemaan paljon rennommin. Ei tarvinnut miettiä sitäkään, että lähteekö asut päältä. Että oli semmoinen tosi hyvä fiilis koko ajan. Minkälainen sulla on ollut tämä koko kisaprojekti? Kertoisitko siitä jotain? No, tämä on ollut tähän asti dietistä ehkä helpoin. Että on ollut vähemmän terveysvastuksia tässä matkan varrella. Ja totta kai sekin on sitten vaikuttanut paljon siihen jaksamiseen. Ei ollut semmoisia ylimääräisiä tuskia siinä matkan varrella, että ihan vaan sitä normaalia dieettiin kuuluvaa nälkää ja treenikipua. Se on pikkujuttu. Mitenkä pitkä dieetti sulla on takana? No tänne tuli kaikkiaan semmoinen 20 viikkoa. Että aika normipituinen varmastikin. Entä kertoisiko jotain vähän enemmän siitä, minkälaisella aerobisilla lähdettiin? Entäs kalorit? No, mä nyt kerron, että miksi tämä dieetti ehkä puri paljon paremmin kuin aikaisemmat. Nimittäin koskaan ei ole lähtökalorit dietille lähtiessä ollut niin korkealla kuin mitä nyt oli. Ja toisekseen silloin harjoituskaudella mä en tehnyt aerobisia oikeastaan ollenkaan. Että niitä pelikortteja oli paljon enemmän käytössä. Mutta kyllä niin kuin kaikki kortit käytettiin, että lopussa sitten hinkattiin aamua iltaa aerobista ja ihan se meni maksimimäärin se aerobinenkin, mitä pystyy tekemään. Minkälaista sun salitreeni on? No se on semmoista aika perustreeniä, voisi sanoa, että kyllä tietysti jossakin vaiheessa, aikaisemmassa vaiheessa dieettiä oli erikoissarjoja käytössä, supersarjoja ja kaikkia muutakin. Mutta sitten yksinkertaistettiin loppua kohti, koska kuitenkin loukkaantumisriski kasvaa koko ajan, kun väsyy. Niin se oli semmoista aika simppeliä eikä veetty loppuun asti. Miltä susta tuntuu nyt dieetin jälkeen? Osaatko sanoa, mitä olet oppinut dieetillä itsestäsi? No, joka dietistähän sitä on oppinut jotakin ja ainakin sen vahvistuksen on saanut nyt, että ei saa antaa periksi. Että kyllä piti vielä kerran käydä kokeilemassa ja se kannatti. Minkälaisia suunnitelmia sulla on nyt tämän jälkeen? No, lähitulevaisuuden suunnitelmat on ihan sitä, että saa nauttia taas sitä arjesta, että paluu sinne arkeen. Sitä on tosissaan odotettu. Ja pitemmällä tähtäimellä en osaa kauheasti sanoa, että varmasti ainakin toivon, että talveksi tulee hiihtokelit ja pääsee hiihtämättä. Nyt ei ole mitään aerobisrajoituksia, että saa niinku pahtaa menemään niin paljon kuin sielu sietää. Entäs tämä perinteinen, milloin seuraavat kisat? No, me puhuttiin tästä aikaisemmin ja mä sanoin, että ei ainakaan pariin vuoteen. Mutta että täytyy nyt miettiä sitä sitten tarkasti, että milloin sitten olisi niinku valmis siihen, että jotakin kehitystä pitäisi tulla tuossa välissä, että ei niinku aina samaa pakettia tuolla lavalle. Mutta nyt on kuitenkin nähnyt sen, että pystyy pääsemään jonkunnäköiseen kuntoon, että ei jää aina löysäksi. Olisiko ollut jotain vielä, mitä olisit halunnut tällä viikonlopulla parantaa? No aina sitä voisi olla vähän kireämpi. Että se varmasti, että en nyt ihan niin paljon saatu kiristettyä tuossa karsintakisan välissä, mitä ajattelin. Mutta että ihan ok. Mukavaa syksyä sulle ja mukavaa treenikautta. Kiitos samoin.